Te olette kysynyt ja kysynyt, että milloin tulee seuraava video. And here it is! Finally, after one year. Kuten te tiedätte, mä en ole vuoteen tehnyt videoita. Kirjaimellisesti vuoteen. Tänään on 15. päivä. On tullut vuosi täyteen mun viime videon julkaisusta. Mä en tiedä, milloin mä tämän julkaisen. Varmaan ensi vuonna. Oh my god, my hands are so messy. Out of my fucking way. Mutta... mä oon mun uudessa upeassa kartanossa. Tää kaikki on green screen ja, you know, special effects. Mä oon vaan niin hyvä siinä. Te varmaan kaikki mietitte, että mitä mä oon viimeisen vuoden aikana tehnyt. No tarkkasilmaiset on varmaan huomannut, että mä aloitin joku vuosi sitten mun kaverin innostamana tekemään striimejä. Ja sanotaanko näin, että osa tykkäs niitä, and some people hated them. Lähinnä mä vaihoin ihan suosiolla striimaamisen Twitchin puolelle, koska musta tuntuu, että ihmiset olivat vitun raimana, kun mä tein YouTube-striimejä. But that's something I wanted to do, but it wasn't enough. Toinen asia, mitä mä oon tehnyt, niin mä oon pelannut. Mä oon kirjaimellisesti pelannut, joka on todennäköisesti se syy, mikä johti striimaamiseen. But you know what? I think it's entertaining. And if you disagree, you can go fuck yourself. Striimien myötä mä perustin myös Discord-ryhmä. Mä oon aina vihannut Discordin jostain. I don't know what it is, mut silleen Discord sounds like shit. But now I use it because I have to. Mä pelasin aika paljon striimissä alun perin Fortnitea, mut lähiaikana, tai on sit jo kauan, me vaihdettiin Dead by Daylightiin. Se on sellainen kauhupeli. Tai no, it's not really a horror game. Tääkin valittaa mulle, että mä oon sysi paska siinä pelissä, mutta silleen, what can I do? I'm a slow learner when it comes to games. But enough about the streams. Mä oon tehnyt paljon muutakin. Mä en tehnyt yhtään vitu mitään. Kirjaimellisesti mä menisin menettää mun ystävät sen takia, että mä en pitänyt kuunnella yhteyttä heihin. I'm not kidding. Tried to fix that. And I've done well. Mä annan itselleni mitallin. Ja silleen mä en enää lähde mun kavereittenkaan enää edes bilettään. Koska jos mä lähden, niin mä karkaan yhden aikaa ja kotiin turvaa. Tiedättekö mitä mä lähden karkuun? Mä lähden karkuun klubeja. Onko mitään kauheampaa Helsingissä kuin oikeasti joku Herkules? Mä valitettavasti kävin siellä ensimmäistä kertaa ikinä viikon loppuna. And I can tell you, it was horrifying. Ensimmäinen asia, mitä mä koen, kun mä menen sen sisälle ja terassille tupakille, on se, kun joku kälyinen ämmä kaatuu mun päälle, kaataessaan kaikki tuhkakupit ja mun tupakka osuu mua käteen. Jos mulla jää jälki tähän, niin that bitch better pay my fucking laser. Mut se, mitä teidän pitää ymmärtää, on se, että it's rough to be me. Vuoden mä olen ihan vitun sinnitellyt, striimannut, done shit, which is pretty much nothing. But I'm still here. But you know, korona, nyt on taas sota, it's hard times, it's been rough. Musta tuntuu kyllä, että korona ei enää niinku muista kukaan. Sen jälkeen, kun Ukrainassa alkoi sota, ja ennen sitä, kukaan ei muistanut koronaa. Mä haluaisin käyttää koronaa semmosena tekosyynä, miksi mä en oo tehnyt videoita, mut musta tuntuu, että we're past that. Se on vähän huono tekosyy tässä vaiheessa. Ehkä mä käytän Ukraina sotaa syynä. I'm so devastated. Ja sitä paitsi mä käytän tänä vuonna 45. I'm an old woman. Tää vesi on vitun kylmää. Ai, mun tissiä kutittaa. Yksi huono juttu, mikä mä opin kuluneen vuoden aikana, on tupakan poltto. I'm sorry, I didn't mean to do it. Mut se oli semmonen asia, että mulla meni hermo aivan vitun kaikkeen. Ja musta tuntui, että pikkuhiljaa, kun mä rupesin polttamaan bileissä, mä rupesin pikkuhiljaa polttamaan arkenakin aina silloin tällöin, aina kun mua vitutti, mikä oli oikeastaan joka päivä, niin sille se oli vaan helppo tapa päästä pois siitä. Nykyään mä oikeastaan poltan vaan silloin, kun mä oon bilettämässä, mutta silleen, you know what? I think it's time. Tähän on vähän niinku biletystä. I'm drinking here. I'm having fun with you guys. So, let's hit it. Ihan olla rikas nykyään. Ei tarvitse miettiä edes tällaisia. The bubbles are fading. And you can see me naked. Musta tuntuu, että te ootatte, että mulla on hirveästi jotain kerrottavaa kuluneelta vuodelta, mutta guess what? I don't. No on ehkä yksi juttu, mitä mä en oo aikaisemmin sanonut somessa. Mut mä seurustelen nykyään, ja mä sain special permission to tell you this. Sanotaanko, että tää henkilö on sellainen, mitä mä en ihan heti nähnyt tulevan mun elämään. Hän pelaa samassa liigassa kuin minä. If you know what I mean.
Ja mä en nyt tarkoita sitä, että hän on yhtä hyvän näköinen kuin minä, koska silleen I'm gorgeous and no one beats me. I win. Every single fucking time. Mutta mä en aio puhua mun suhdejutusta sen enempää, koska hän on sellainen ihminen, että hän ei halua näyttäytyä, kuulua tai olla osa mun somea. Ja mä kunnioitan sitä. Ja mä oon muun muassa tehnyt itselleni valan mun entisen suhteen jälkeen, että mä en puhu mun suhteista enää mun somessa. Koska, let me just tell you, sometimes it gets a little messy. Mä muistan siihen aikaan, kun mä toin mun suhteen enemmän esille, mun edellisen suhteen siis. Sanotaanko näin, että kun sä oot trans, ihmisillä on mielenkiintoinen tapa arvostella sun kumppania ja sun suhdetta, sun ja hänen seksuaalisuutta. Mikä on mun mielestä vitun törkeetä. Ja silleen, I don't want that, I don't need that, and that's not gonna happen anymore. Joten that's all I'm gonna say. Nyt te mietitte varmaan, että miksi mä sanoin tästä. No, simply, koska mä haluan, että te kuulette musta jotain. Totta nyt vuoden odottanut ja tässä on mun kuulumiset. I'm fine. And I'm drunk. Mut jos mä jotain on oppinut kuluneen vuoden aikana, on se, mitä mun mummu sanoi mulle vuoden 2006. Että jos ihminen ei osaa valehdella kunnolla, niin se ei pääse yhtään mihinkään. And it's been a great advice. By the way, mitä tulee striimaamiseen, niin I'm still gonna do it. Gonna do videos. That sounded not convincing. I am. I try. I promise. Sen takia, että mä en oo done striimaamiseen, mutta mä kaipaan videoiden tekemistä. I enjoy this. It's been a year. I'm back at it. And I love it. Onks mun kainalokarvat? Ei naisilla oo kainalokarvoja. Etteks sä tiennyt? Jos naisilla on karvoja, niin se ei oo kyllä sit mikään nainen. Se on feikki nainen. Nyt oikeesti mun bubbles are starting to fade. Ja yks toinen asia, mikä starts to fade, on tää juoma. Mä en tiedä, onks tää video sitä, mitä sä odotit. Odotitko sä, että mä kerron, että musta on tullut miljonääri? Which clearly I am. You know, not that much happened in a year. I was lazy. I played games. I was depressed. I niin joo. Moni varmaan haluaa tietää, mitä kuuluu mun naapurille. Ne, jotka ei kato striimiä, ei tiedä tästä mitään. Mut siis mun naapuri on ollut pretty fucking crazy. Aikoinaan mä tein hänestä rikosilmoituksen, koska hän siis tuli kesken mun striimin. Joo, oli yö. I know, oli jälkeen 10. Ja hän tuli hakkaamaan mun ovea, jonka jälkeen hän pyysi mua lopettamaan homobileet. Jonka jälkeen hän paisko mun ovea ja ajoitti mulle elinikäiset traumat nähdä häntä ikinä enää käytävällä. But you know what? He's in jail now, and he can't hurt me. I won. Every single fucking time. But that's pretty much it. Mä odotan innolla uusien videoiden tekemistä, teidän viihdyttämistä, jota te toivon mukaan olette kaivannut. Mut jos ette oo, niin fuck you then. Mä en enää muista, miten mä teen mun lopetuksen. What the fuck do I say? Mut hei, kiitos kun katsoit tän videon and checked up on me. Muistahan painaa peukut ylös, jos tykkäsit videosta, ja muista painaa tilanappia ja sitä vieressä olevaa kellonappia, et saat ilmoitukset mun uusista videoista. Yes, I got it! I fucking got it! Eikä tässä muuta. Ei muuta kuin... Bye, bitch! Yksikin tyttö oli vuoden tekemättä videoita. Niin sen tytön tilaajat tuli ja tappoi sen. Se oli jotenkin aivan vitun kuu. Tänne on kostee.